Talvisodassa Neuvostoliitto hyökkäsi Suomea vastaan ja nähtiin todellinen sotakenttien Daavid vastaan Goljat-tilanne. Taistelussa Neuvostoliitolla oli aivan valtava materiaalinen ja miesylivoima, mutta tästä huolimatta suomalaiset selviytyivät, Suomen itsenäisyys saatiin turvattua ja vaikka maaliskuussa 1940 solmittu rauha olikin Suomelle raskas, Neuvostoliitto oli epäonnistunut Suomen valloittamisessa. Se oli kärsinyt taistelukentillä nöyryyttävän tappion toisensa jälkeen, ei ollut kyennyt valloittamaan ainuttakaan Suomen kaupungeista. Ja yksi seikka, mikä oli jokaiselle selvää, oli se, että venäläiset olivat sotineet todella huonosti. Mikä ihme selittää tätä? Tätä Neuvostoliiton epäonnistumisen syvyyttä kuvaa hyvin se, että yli 3 kuukauden aikana, mitä sotaa käytiin, niin Neuvostoliitto oikeastaan kykeni etenemään lähestulkoonsa niihin pääpuolustusasemiin, missä Suomi oli suunnitellutkin torjumansa hyökkäyksen. No aivan koko kuvaahan tämä ei ole, ja maaliskuussa kun taistelut päättyivät, oli Neuvostoliitto edennyt aivan Viipurin porteille. Mutta nämä lukemat, mitä tässä näkyy, niin nämä kertovat siitä, että kyllä, Neuvostoliiton sodankäynti oli kauniisti sanottuna surkealla tolalla. Talvisodassa sillä oli sodan aikana aseissa noin 1 miljoona miestä, näistä noin puolet osallistui sotaan sen alusta alkaen. Se tarkoitti noin 3-kertaista ylivoimaa, panssarivaunuissa lähes 100-kertainen ylivoima, 30-kertainen lentokoneessa ja pitkästi yli 10-kertainen ylivoima tykistössä. Ja tykistön osalta on huomioitava se, että Neuvostoliittohan ampui pahimpina päivinä lähes saman verran granaatteja kuin marraskuussa 1939 Suomella oli käytettävissään. Ja tappiot olivat valtavat, kaatuneina 5-kertainen määrä ja kadonneina itse asiassa korkeimmat neuvostoliittolaiset arviot, joissa toki oli sitten myöskin tätä Stalinin syyttelyä, puhuvat jopa sellaisesta niin 8-9-kertaisesta tappioista kaatuneina, ja valtavat tappiot sitten myöskin sotakalustossa. Tällainen ei voi olla seurausta mistään muusta kuin siitä, että Puna-armeijan sotakone ei toiminut sillä tavalla kuin mitä se olisi pitänyt toimia. Toki suomalaiset moneltakin osin sitten ylittivät itsensä. Ja kun katsotaan tilannetta maaliskuussa 1939, niin oikeastaan aika lailla kaikkialla tämä on vastaava kuin tuolla etelämpänä. Neuvostoliittolaiset pystyvät kyllä helposti ylittämään Suomen rajaan, mutta sitten tämä eteneminen pysähtyy ja pysäytetään sitten oikeastaan siellä, missä sitten nämä suomalaisten ensimmäiset hyvät puolustusmahdollisuudet oikein on. Huomioarvoissahan on se, että sodan alussahan Suomi ei valmistautunut siihen, että Neuvostoliitto pysäytetään rajoille, vaan nimenomaan päästetään syvemmälle ja pysäytetään sitten syvemmällä. Toki esimerkiksi Karjalan kannaksella olivat nämä niin sanotut suojajoukot, jotka olivat sellainen, voisi sanoa vähän ikävästi hidastetöyssy, joka tarkoitus oli sitten hankkia aikaa, kuluttaa vihollisen voimia ja hidastaa etenemistä ja ohjata sitä niin, että varsinaisissa tärkeimmissä puolustusasemissa sitten torjunta onnistuisi toivotulla tavalla. Mutta siis Neuvostoliiton hyökkäys oli raskas ja tähtäsi Suomen valloitukseen. Täällä pohjoisempana tarkoitus oli Kainuun kohdalta iskeä Suomi poikki ja valtavalla ylivoimalla tultiin. Tämä ei kuitenkaan riittänyt takaamaan Neuvostoliitolle voittoa, vaan siitä huolimatta, että Stalin pelasti kasvonsa tietyllä tavalla saaden poliittiset vaatimukset läpi ja rajakorjaukset, mitä Suomelta oltiin edellytettykin maaliskuussa, mutta se todellinen tavoitehan oli ollut Suomen valloittaminen, ja kun Suomen valloittaminen epäonnistui, niin Neuvostoliiton täytyi sitten kotiuttaa sellaiset voitot kuin mitä se pystyi tilanteessa kotiuttamaan. Mutta mitä ihmettä tässä oli oikein tapahtunut? Miksi venäläiset sotivat niin surkeasti? Tärkeää on muistaa se, että tämähän talvisodan lopputulos oli seurausta useasta eri
tilanteesta, joiden yhteisvaikutus oli se, että Suomi selvisi itsenäisenä. Ensinnäkin siinä oli tämä suomalaisten oma toimintakyky, tahto ja tulokset, toisaalta sitten olosuhteet, jotka monelta osin suosivat suomalaisia, ankara talvi ja siihen liittyvät seikat, ja kansainvälinen tilanne, joka sitten muutti tätä viitekehystä, jossa Neuvostoliitto toimi. Suomehan hyökättiin sen takia, että saksalaiset ja venäläiset olivat jakaneet Itä-Euroopan, Puola oli jaettu Neuvostoliiton ja Saksan välille, Baltian maihin oli Neuvostoliitto painostuksella saanut tuoda puna-armeijan joukkoja ja myöhemmin nämä liitettiinkin sitten Neuvostoliittoon. Ja tämä Saksa oli tarjollut Suomen hopeatarjottimella Neuvostoliitolle, niin tätä sitten lähdettiin hoitamaan Moskovan toimesta, mutta keväällä 1940 tilanne oli sitten muuttunut, että kansainvälinen tilanne uhkasi mennä siihen suuntaan, että Neuvostoliitto pelkäsi, että se saattaa joutua konfliktiin Ranskan ja Ison-Britannian kanssa. Ja tässä sitten siis suomalaisten toiminta, olosuhteet, kansainvälinen tilanne, ja nämä yhdistyvät sitten tähän venäläisten kurjaan sodankäyntiin, niin tämä on se, mikä mahdollistaa niin sanotun talvisodan ihmeen, jonka seurauksena sitten Neuvostoliitto epäonnistuu Suomen valloituksessa ja Suomi kykenee turvaamaan itsenäisyyden. Mutta miksi puna-armeija, joka paperilla oli suuri ja mahtava, teknologisesti verrattain moderni, monen asejärjestelmän osalta siellä aivan maailman kärjen tuntumassa kehityksessä. Miten tällaisesta lähtökohdista valtava numerinen ylivoima, valtava laadullinen ylivoima ja sitten se, että on saatu Saksalta käytännössä lupaa hyökkäykseen, niin miten tämä puna-armeija oikein kädetti tämän homman tällä tavalla? Ensimmäinen syykokonaisuus voin sanoa, että se tulee tästä puna-armeijan yleisestä tilasta. Ensinnäkin kyseessä oli 30-luvulla modernisoituva armeija, jonka piirissä oltiin tutkittu ja kehitetty uudenlaisia sodankäyntitapoja, ja toisaalta sitten 30-luvulle tultaessa sitten puna-armeija oli siirtymässä uudenlaiseen organisaatioon. Käytännössähän 20-luvun puna-armeija nojasi siihen sisällissodan aikaisen pohjaan, nykykielellä puhuttuna paikallispuolustusjoukkoihin, ja niin kuin esimerkiksi ammattimaisten sotilaiden määrä oli vähäinen. Tämä transitio siitä sisällissodan aikaisesta armeijasta kohti sitten uudenlaista mekanisoitua ja teknologiseen sodankäyntiin kykenevää puna-armeijaa, se oli itse asiassa aika lailla vielä kesken. Eli vaikka uutta kalustoa oltiin saatu käyttöön, niin koulutus oli vielä kesken. Sen osalta järjestelmien käyttöönotto ja testaus oli osittain kesken, siis testauksella en viittaa tekniseen testaamiseen, vaan siihen, että vaikkapa miten sitä panssarisodankäyntiä pitäisi käydä, miten ilmavoimat, tykistö, maavoimat toimivat yhdessä. Nämä hommat oli vaiheessa. Toisaalta sitten 30-luvulla oli ollut nämä Stalinin vainot, niin näiden myötä oli syntynyt sellainen valehtelu- ja vastuunpakoilun kulttuuri. Toisaalta piti näyttää, että jotain tehdään, eli hyökättiin kyllä ankarasti, mutta sitten vältettiin sitä vastuuta, ja kun ei haluttu päätä pölkylle, Stalinin vainoja aika usein hyvin kirjaimellisesti, niin ei tehty päätöksiä, joita olisi voitu joutua selittämään. Puna-armeija oli verrattain aloitekyvytön. Eli se toimi kyllä annettujen määräysten mukaan hyvin suoraviivaisesti, mutta ei sitten kyennyt taistelukentällä esimerkiksi improvisoimaan toimintaa. Tämähän näkyy esimerkiksi siinä, että Karjalan kannaksellahan Suomen puolustuksen eräs heikko kohta oli se, että linnoitustyöt olivat tosiasiallisesti vielä aika kesken. Niin siellä puna-armeija ei kyennyt sitten koukkaamaan niin esimerkiksi, että hyökkäyksiä tehtiin samoja uria pitkin uudelleen, ja ei ollut päätösvaltaa alemmalla tasolla, ja ylempi taso johti sieltä takapäin, niin mennään sitä samaa väylää pitkin, eikä sitten kyetä niin kuin esimerkiksi koukkaamaan puolustusasemien ohi, ja toisaalta sitten ei pystytty tilanteisiin reagoimaan siellä, missä sitten saadaan niin kuin läpimurto aikaiseksi, niin sellaiseen ei pystytty tehokkaasti hyödyntämään, kun se päätösvalta, sitä ei haluttu ottaa eikä uskallettu ottaa, kaikki piti aina ylemmältä portalta saada ne ohjeet, niin puna-armeija oli tällainen vastuunpakoilun, valehtelu ja aloitekyvyttömyyden kokonaisuus. Toki sitten pitää huomata, että tässä oli paikallisesti niin kuin merkittäviä eroja, kuinka hyvin yksittäiset pataljoonat ja prikaatit toimivat. Siellä sitten näkyy kyllä tässä suorituskyvyssä aika merkittäviäkin eroja. Mutta sitten puna-armeija oli monelta osin kesken,
ja ottamassa uudenlaisia toimintatapoja ja teknologiaa käyttöön, kulttuuriset ongelmat, jotka liittyy hyvin pitkälle tähän Stalinin vainoihin liittyviin seikkoihin, joka lamautti tällaista aloitekykyä ja toisaalta johti sitten siihen, että ne niin kuin haluttiin esitellä tuloksia ja hyviä tuloksia olivat hyökkäykset, ei niinkään välttämättä se, että päästäänkö sillä eteenpäin, mutta niin kuin hyökätään. Niinhän sitä Stalinkin taisi sanoa itse, että puna-armeijassa perääntyminen vaatii suurempaa rohkeutta kuin vihollista kohti hyökkääminen, ja poliittiset upseerit pistooleinen olivat sitten tässä olennaisessa roolissa. Tietystikin isossa roolissa oli myöskin se, että Neuvostoliitto lähti aivan väärillä premisseillä tähän sotaan. Oletusarvo oli helppo sota, jossa korkeintaan otettiin sitä, että Suomi tekee Puolat. Että sankarillisesti taistellaan ja rytinää riittää sinänsä, mutta että Suomen puolustus pystytään niin kuin murskaamaan. Ja tämä sitten, kun lähdetään sotaan, joka oletusarvoisesti on verrattain helppoa ja ennen kaikkea nopea, että isot taistelut käydään viikoissa, niin tästähän seuraa sitten loogisesti se, että ei tarvitse varautua siihen, mitä pitkään sotaan varautuminen vaatii. Talvivarustus oli parhaimmillaankin tyypillisesti puutteellista, ja monilta osastoilta itse asiassa kunnon talvivarustus puuttui kokonaan. Täällä Kainuussa sotineilla neuvostojoukoilla osa oli lähestulkoon niin kuin kesävarustuksessa, no emme me puhu oikeastaan kesävarustuksesta, kyllä siellä sarkatakkeja ja sen sellaista joukoilla oli, mutta että oltiin niin kuin täysin puutteellisessa varustuksessa, joka aiheutti sitten toisaalta toimintakyvyn voimakasta alenemista, piti nuotiolla värjötellä sen sijaan, että olisi voitu keskittyä siihen sotimiseen, sekä myöskin aiheutti aivan suoraan niitä tappioita. Ja kun oltiin varauduttu sitten siihen, että sota on nopea, niin ei tarvinnut sitä logistista organisaatiota ja huoltoa rakentaa sen mukaiseksi. Siksi esimerkiksi paikoin Neuvostoliitolla yhdistyi valtava materiaalinen ylivoima siihen, että oli vaikeuksia paikallisesti saada joukoille ruokaa, ampumatarvikkeita ja polttoaineita. Ja tämmöinen mekanisoitu armeija, senhän homma hyytyy aika vauhdikkaasti siinä vaiheessa, jos alkaa polttoaineista ja ammuksista olla pulaa. Eli valtava materiaalinen ylivoima paikoin kuitenkin liittyy sitten siihen, että ei sitä voitu hyödyntää, kun ei saada tykistölle ammuksia, ei voida hyödyntää mekanisoitua sodankäyntiä, kun ei saa polttoainetta ja niin edelleen. Ja nämä niin kuin pettäjä kestää itse asiassa sinne 40 vuoden puolelle, jolloin Neuvostoliitto käynnistää uuden hyökkäysvaiheen, niin silloin siellä takana on logistinen koneisto, joka kykenee työntämään sitten ampumatarvikkeita, polttoainetta ja ruokaa rintamalle, ja silloinhan Suomi on taas uudelleen veitsikurkulla. Ja tärkeässä roolissa sitten tämä, että miksi tämä homma toimii niin huonosti, miksi eri aselajien yhteistyö toimii huonosti, miksi valtavaa ylivoimaa ei pystytä niin tehokkaasti hyödyntämään, että yksiköt toimii aika lailla erillisinä, niin taustalla vaikutti hyvin rajusti nämä Stalinin vainot, joiden seurauksena puna-armeija oli täynnä upseereita, joiden keskeisin kriteeri oli lojaliteetti, kunnianhimo, uralla eteneminen, kokemus Venäjän sisällissodan aikaisissa tapahtumissa, hyvä maine ja tämän tällaiset, ne olivat Stalinin näkökulmasta uhkia, eivät sellaista potentiaalia, jota voisi puna-armeijassa hyödyntää, ja tämä puna-armeijan kohtaamat tappiot Stalinin vainoissa, voisi sanoa, että vähän ennen talvisotaa oli suorastaan tapahtunut tämmöinen dekapitaatio, karhulta oli suorastaan löyty pää poikki. Nimittäin tosiaan neuvostoarmeijahan oli transformaation vaiheessa, sitä uudistettiin, modernisoittiin ja aivan sieltä niin kuin rivisotilaiden tasolta sodankäyntitapaan ja teknologioihin. Ja tämä prosessi oli osaltaan niin kuin vaiheessa teoriat ja suunnitelmat jalkauttamatta sen takia, että 36-38 eli vähän ennen tätä talvisotaa, niin oli ollut nämä Stalinin vainot, joka oli aiheuttanut aivan valtavaa tuhoa puna-armeijassa. Armeijoiden ja armeijakuntien komentajista lähes 90 oli menettänyt päänsä tai kuollut leireillä. Tämä tarkoitti sitä, että se pätevin sodanjohto, jonka olisi pitänyt sitä ylimmällä tasolla pyörittää sitä hommaa, sitä ei ollut enää olemassa. Ja näistä suuri osa oli nimenomaan niitä sisällissodan veteraaneja, joilla oli sotakokemusta. Toisaalta sitten se alempi taso,
neuvostojärjestelmässä talvisodan aikaan divisioonat olivat sitten näitä itsenäisesti taistelevia yksiköitä, niin divisionin komentajista sama homma. Suurin osa, 2/3, oli telotettu tai kuollut leireillä, ja tässä oli mennyt nimenomaan sitä vanhempaa kaartia, eli siellä oli sitten, kun oli divisioonan komentajia, niin ne oli tyypillisesti niin kuin näitä tällaista nuorempaa upseeristoa, vähemmän kokenutta ja niin edelleen, ja taas se poliittinen luotettavuus ja uskollisuus tärkeämpi kriteeri kuin sitten se, että olisi pätevä sotilaana. Ja prikaatin komentajatkin, jotka eivät nyt enää mitään sodanjohtajia ole, vaan tosiaan sen jo lähestytään taktista tasoa ja siellä tehtäviä tärkeitä päätöksiä, enemmistö näistäkin. Ja nämä oli todella rajuja iskuja, että minkä takia se kokonaisuus ei sitten yhteen toiminut, minkä takia oli sitten osaltansa näitä logistisia ongelmia ja valmistautuminen sitten sodan alla oli sitten osaltansa heikkoa. Myös nuorempaa upseeristoon kohdistuneita puhdistuksia, ja näissäkin sitten taas sitten sen toimintakyvyn näkökulmasta ongelmallista oli se, että vaikka kokonaistappiot oli verrattain vähäiset, riippuen vähän minkälaisia lukemia me halutaan uskoa, niin puhutaan sitä vajasta 5% vajaaseen 10%, niin tämä kohdistui niihin ammattiupseereihin, ja joiden olisi pitänyt taas sitten olla siinä niin kuin avainroolissa tällaisessa tilanteessa. Ja kaiken kaikkiaan, kun ruvetaan katsomaan niin tätä ylipäällystöä, ylempää päällystöä, Stalinin vainoissa kuoli sekä absoluuttisesti suhteellisesti enemmän kuin sitten siinä vaiheessa, kun Saksa hyökkää Neuvostoliittoon ja Neuvostoliitto taistelee olemassaolostaan. Ja tosiaan huomioarvoisa on se, että suurelta osin tämä kohdistuu juurikin niihin puna-armeijan pätevimpiin. Ja kun katsotaan sitten sitä poliittista johtoa lähimpänä olevaa porukkaa, eli tämä ylin sotaneuvosto, niin 75-80 Stalinin lähipiiriläisiä näistä suuri osa niin kuoli sitten näissä vainoissa. Ja tilanne toisin sanoen oli se, että hyvin tehokkaasti oltiin pätevyys saatu korvattua uskollisuudella, kunnianhimo, harmittomuudella, mutta vaikutukset taistelukentällä oli merkittäviä. Toisaalta näiden vainojen jäljiltä sitten Stalinin ympärillä oli porukka, jotka oli lähinnä tämmöisiä Dada-porukkaa, jotka kertoivat diktaattorille sitä, mitä diktaattori halusi tietää, jolloin se Stalinkin, joka piti lankoja käsissään, niin hänen se tilannekuvansa oli vääristynyt, koska koko ajan piti miettiä, että mitä sitä uskaltaa kertoa ja minkälaista todellisuutta oikein välittää. No, talvisodan opetukset oli hyvin merkittäviä puna-armeijalle ja tämän jälkeen sitten Stalin ymmärsi jättää sodanjohdon sitten sotilaille ja taas sitten alkoi tämä pätevyyden merkitys kasvamaan puna-armeijan kehittämisessä. Ja voisi sanoa, että talvisota oli tärkeä, mutta kallis oppikoulu puna-armeijan johtajille ja päällystölle. Ja tästä edellisestä voidaan oikeastaan malliesimerkkinä antaa Suomussalmen taisteluissa Raattentiellä lähestulkoon tuhottu tai siis toimintakykyisenä sotilasyksikkönä efektiivisesti tuhottu 44. divisioona eli niin sanottu sininen divisioona. Se on hyvin kuvaava esimerkki siitä, että mikä tässä puna-armeijan sodankäynnissä oikein niin kuin mätti. Eli se oli tällainen tieympäristön sidottu mekanisoitu yksikkö, jonka ajoneuvot eivät pystyneet kunnolla liikkumaan teiden ulkopuolella. Joukolla ei myöskään ollut suksia tai hiihtotaitoa, ja nämä olivat sitten tekijöinä, joka sitten niin kuin korosti näitä Suomen vahvuuksia ja esti neuvostoliittolaisia käyttämästä omia vahvuuksia hyväkseen. Kurja johtaminen, 44. divisioonan komentajahan pysyi pitkään siellä selustan mukavuuksissa, ja siinä vaiheessa, kun sitten rintama-alueen lähelle siirtyi, niin tehdyt ratkaisut olivat kauniisti sanottuna puutteellisia. Tämän porukan ylimmässä päällystössä muuten sitten nähtiinkin teloituksia taisteluiden jälkeen. Toisaalta sitten, kun puhumme nyt venäläisistä ja Neuvostoliitosta, niin huomioarvoisa sitten tämä sininen divisioonahan oli ukrainalainen divisioona, mikä sitten näkyy osaltaan niin kuin taistelumotivaatiossa. Karkureita oli ja selviytyminen oli sotilaille tyypillisesti tärkeämpää kuin se, että tehtävät tulee suoritettua. Tämähän oli tätä, mitä Neuvostoliitto harjoitti, mitä Venäjän
keisarikunta oli harjoittanut, mitä tämän päivän federaatio harjoittaa, että lähetetään niitä vähemmistöläisiä sotakentille, mutta se ei sitten näkynyt siinä taistelumotivaatiossa. Ja kun oltiin menossa lyhyelle sotaretkelle, päämääränä oli Oulu, niin mukana oli sitten voitonparaatiin tarvittavat välineet, orkesteri, soittiminen ja tosiaan eihän sitä talvivarusteita tarvittu, kun verrattain leudossa olosuhteissa lähdettiin sitten Suomea pistämään poikki, toisin sitten kävi ja vielä päälle tuli 40 asteen pakkaset. Ja tämä ympäristö ja luonto oli sitten näille ukrainalaisille tuntematonta, vaarallista ja pelottavaa. Toisaalta huomioarvoisaa on se, että pimeä aikahan oli hyvin pitkä sitten loppuvuodesta, mikä myöskin muutti taisteluolosuhteita aivan uudenlaisiksi. Huolto petti myöskin niin, että 44. divisiona kärsi sitten tarvikepulasta ja ruokahan heiltä sitten näissä moteissa lähestulkonsa myöskin loppui. Hyvä tällainen arkkityyppinen esimerkki siitä, kuinka surkeasti Neuvostoliitto tätä sotaa sitten Suomea vastaan kävi. Ja tosiaan, mikä nyt on jo rivien välistä ollut kuultavissa, niin tärkeä seikka tiedostaa sen, että ei pidä sekoittaa sodankäyntiä taistelemiseen. Vaikka neuvostojoukkojen koulutus oli monelta osin puutteellinen ja hävisi selvästi suomalaiselle koulutustasolle, niin monin paikoin sotilaat taistelivat urheasti siellä taktisella tasolla, kun puhutaan komppanioista, joukkueesta, pataljoonatasostakin nähtiin hyvää suorittamista. Monia mottejahan suomalaiset eivät pystyneet missään vaiheessa purkamaan, vaan puna-armeija taisteli niin kauan, että sota päättyi ja sitten pääsivät sieltä pois. Eli Neuvostoliitto nimenomaan kävi sotaa todella huonosti ja taitamattomasti, mutta puna-armeijan sotilaat taistelivat puolestaan usein verrattain hyvin. Ja se, miksi neuvostoliittolaiset sitten taistelivat moneen paikoin sitten typerästi ja huonosti, selittyy osittain myöskin sillä, että tämä toimintakyky, reagointikyky ja tilannekuva olivat hyvin epäsymmetrisiä. Suomalaisten tiedustelutoiminta toimi yleisesti hyvin ja ero Neuvostoliittoon oli tältä osin merkittävä. Suomalainen radiotiedustelu, josta kanavalta niin löytyy myöskin video, niin se oli suorastaan salainen ase. Suomi pystyi verrattain luotettavasti ja nopeasti kuuntelemaan Neuvostoliiton radioliikennettä, ja kun tämä sitten yhdistyi siihen muuhun tiedusteluun, niin suomalaiset hyvin usein tiesivät, mitä neuvostoliittolaiset tekevät, aikovat, missä ne ovat ja minne ovat menossa. Esimerkiksi juurikin täällä Kainuun taisteluissa tämä tilannekuvan ylivertaisuus yhdistettynä sitten hiihtotaitoisiin joukkoihin, jotka pystyvät toimimaan myös pimeässä, niin tämä oli aivan ylivertainen tämä suomalaisten toimintakyky monin paikoin. Ja puna-armeija tosiaan oli sidottu teihin, tilannekuva oli heikko, he eivät tienneet usein missä vihollinen on, sitä saatiin pelätä. Monia mottejahan saarrettiin ja pidettiin saarroksissa hyvinkin pienellä voimalla, jolloin sitten voitiin keskittää suurempi voima aina yksi kerrallaan viholliseen. Eli vaikka taas paperilla ja yleisesti puna-armeijalla oli valtava materiaalinen ylivoima, niin siellä paikallisessa taistelussa taas sitten suomalaisilla saattoi olla, jos ei ylivoima, niin ei ainakaan sellaista musertavaa alivoimaa. Ja tämä sitten osaltaan vaikutti siihen, että neuvostoliittolaiset nimenomaan taistelivat huonosti, koska he eivät tienneet, missä vihollinen on, mitä se aikoo, minne se menee, mutta taas suomalaiset olivat usein hyvin perillä siitä, että mitä tapahtuu ja mitä aiotaan ja mikä on suunta, joka antoi sitten mahdollisuuden reagoida. Voisin vähän sanoa karikoiden, ja tämä tietysti on vähän liioitteluakin, että mietipä pelaavasi sakkia sellaista vastustajaa vastaan, jolla on siellä pöydällä näkymättömiä nappuloita, joista sinä et tiedä, missä ne on ja mitä ne ovat. Mutta tälle se puna-armeijan näkökulmasta näytti, mikä sitten lopputuloksen kannalta vaikuttaa sille, että puna-armeijahan siinä taisteli sitten ja sotii huonosti. Kun tulosta piti tehdä ja hyökkäyksestä raportoiminen oli sellaista hyvää raportointia, ja tämä yhdistyy sitten upseeriston ja päällystöön, joka ei ollut taitotasoltaan mitään parasta A-luokkaa, niin puna-armeija taisteli hyvin primitiivisillä taistelutavoilla ja kärsi massiivisia tappioita. Ja tämähän itse asiassa hämmästytti suomalaisia,
kun se aloitekyky ja reagointikyky oli verrattain heikko puna-armeijalla, niin sillä samalla tavalla hyökätään uudelleen ja uudelleen. Äärimmillään tilanne oli sellainen, että tulee tällaisia ihmisaaltohyökkäyksiä, laitetaan porukkaa sinne, vaikka vastassa on jalkaväkkeä, konekiväärejä, tarkkaampujia, joukot menetetään, laitetaan lisää joukkoja. Ja tämä tällainen ihmishengestä piittaamaton sodankäyntitapa ja niin kyvyttömyys vaihtaa sitten paikallisellakin tasolla sitä taistelutapaa tai yrittää jotain uutta, nämä johtivat massiivisiin tappioihin. Ja tämä taas sitten on siinä osaltansa, mikä sitten näkyy siinä lopputuloksessa. Suomalaisessa puolustuksessa itse asiassa monessa paikassa ja tilanteessa ongelma oli, että ampumatarvikkeet alkaa loppumaan, erityisesti tykistön ampumatarvikkeet. Eli suurempiinkin vahinkoihin olisi ollut mahdollisuutta, jos ei olisi ollut sellaista jatkuvaa pulaa ampumatarvikkeista, ja tällä sitten myöskin Neuvostoliitto paikoin pystyi suomalaisia pakottamaan perääntymään, kun sitten pystyi tällä valtavalla ylivoimalla vain väsyttämään ja kuluttamaan suomalaisen puolustuksen. Talvisodan propaganda myöskin oli aktiivisessa käytössä molemmilla puolilla, mutta tämä neuvostopropaganda oli kurjaa ja kelvotonta. Se vaikutti myöskin osaltaan niin, että se oli suorastaan humoristista suomalaisten näkökulmasta katsoa, mutta se oli myös huonoa puna-armeijan sotilaiden kannalta. Nimittäin suuri osa puna-armeijalaisista uskoo, että he ovat tulossa Suomeen, jossa he ovat vapauttamassa Suomen työväestöä porvariston ikeestä tai jopa suojaamassa näitä uhkaavalta tuholta. He ajattelivat olevansa vapauttajia, ja tämä tietysti vaikuttaa sitten, millä asenteella sitten hommaan lähdetään. Ja se oli sitten valtava shokki, kun perhana viekköön, nehän ampuu, nehän haluaa tappaa puna-armeijan vapautustaistelijat. Ja tästä sitten oli sellainen ongelma, että tämähän aiheutti sitten niin kuin moraaliin ja taistelutahto-ongelmia. Ja kun ymmärrettiin se, että sotilaalle on valehdeltu, ei ollakaan menossa vapautussotaa käymään, vaan siellähän on kansa, joka taistelee itsenäisyyden ja olemassaolon puolesta. Ja tämä kontrasti sitten osaltaan vaikutti puna-armeijan sotilaiden taistelutahtoa ja henkeä heikentävästi. Tällaisessa tilanteessa sitten Suomi, suomalaiset, Suomen puolustusvoimat ja Suomen sotilaat ja lotaat kykenivät ylittämään sen, mitä pystyi edes toivomaan, että olisivat kyenneet, ja Suomi kykeni turvaamaan itsenäisyytensä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan, ja jos joitakin ajatuksia ja ehdotuksia esitelmien aiheesta tulee, niin kommentteihin voi laittaa, niin katsotaan, josko sieltä jotain sitten bongaisin jatkokäsittelyyn.